Pojat perkele! Käy monta, mitä ei jää? Kelaatte tää Jurris täällä, hä? Ei. Mä toin teille rypsiporsasta. Vittu safka! Seppä on kyllä just tulos, että pitäis saada noin kamat pikkuhiljaa kasaan. Otetaan vielä lyhät. No, mulla loppuu antamus tossa 5 minuuttia sitten, niin no joo. Hyvä! Otetaan kunnon kulaa. Kiitos Samille, kun jätit mulle. Ei mitään. Montonen! Montonen! Montonen, tuppa käymään tässä. No.